Moikka kaikille! Nyt tämä video on ainoastaan näistä mini-brilseistä, mitkä mä hain just äsken postista. Nyt se ei tarkenna tähän. Eli nämä on nyt niitä pienen pieniä helmiä, joita voi käyttää kukkien keskustoihin tai sitten esimerkiksi väritetyn leimasin kuvan koristeena tai jonkun valmiin korttikuvan koristeena. Ja mä ihan luulin, että nämä olisi ollut sellaisia, missä on nämä kaikki helmet on samankokoisia, mutta mun mielestä oli iloinen yllätys, että nämä oli erikokoisia helmiä. Nämä on tosi tosi pieniä, osa on ihan mikroskooppisen pieniä mun silmiin. Ne on eri kokoisia, jolloin siitä tulee, kun kukkasen keskustaan laittaa, niin siitä tulee kivan näköinen. Värejä oli muistaakseni 43, joista siinä oli ehkä joku 5 sellaista värisekoitusta, kuten esimerkiksi tässä on tämä sininen, missä on noita sinisen eri sävyjä, harmaat ja vaaleita. Ja tuossa purkissa on 3 grammaa tavaraa. Se on kevyttä tavaraa, eli tämä purkki ei nyt ole ihan pieni. Tai siis, no ei tämä isokaan ole, mutta varmaan on semmoinen, tämä on ihan piripintaan pakattu, niin tässä on niinku 3 senttiä. Tämä purkin koko. Ja tämä valmistaja lähetti myös tällaisia heidän kuviaan, joita mä sitten laitan niille, ketä ostaa mini-brilsejä, niin pistän sähköpostiin niitä kuvia, joita voisit käyttää omaan korttiin. Siitä en osaa sanoa, että voiko niitä myytäviin korttiin käyttää, mutta ainakin sitten omaan käyttöön, kun tekee kortteja. Ja ne on nyt päivitetty nettikauppaan ja ei näistä mitään sen enempää. Mä itsekin käytän sit muutamia tuosta, kokeilen ihan uteliaisuuttani noihin kortteihin. Mutta nämä on nyt hyvä vaihtoehto siemenhelmille ja flowersoftille. Niin. Tämä materiaali on varmaan, mä luulisin, että muovia, mun mielestä tämä ei ole lasia. Hyvin kevyyttä tavaraa, että se kortinkaan paino ei nousu kohtuuttomasti, vaikka niihin kukkasiin sit laittaa näitä. Tämmöinen tällä kertaa ja ei mitään, hyvää perjantai-illan jatkoa ja viikonlopun alkua kaikille. Heippa! Ja semmoinen lisäys vielä tähän, mä vähän mittailin noita purkkeja ja tulin siihen tulokseen, että se on, toi purkin korkeus on 3 senttiä ja siihen vielä pehmusteet ympärille, niin helposti kuoreen se ei mahdu, eli postitus on pakettina, mutta jos haluaa helposti kuoressa, niin silloin mä tyhjennän sen minikrippussiin. Mun täytyy nyt ensin kokeilla, että miten sähköistä tavaraa toi on, että tuleeko siitä mitään. Mutta nyt on kuitenkin tuotteen kohdalla silleen, että postituspakettina, ja jos haluaa helposti kuoreen, niin mä tyhjennän sen minikrippussiin. Eli tämmöinen pieni lisäys vielä tähän videoon. No nyt se on heippa!